No niin, Mikko Eskolelikka Lammikko toivottaa kaikki kilpailijat ja huoltajat ja katsojat ja niin edelleen tervetulleiksi Mikon päivä suunnistuksiin. 20. kerta, lähes 1000 osanottajaa, mieletön määrä, loistavaa. Mikon päivän suunnistuksen jälkeen kultainen viikonlopun leiri 3-14-vuotiaille, 150 osanottajaa, loistavaa. Ja sen jälkeen sunnuntaina 13.9. kultainen kompassikupin finaali Julkujärvellä, Julkujärven upeissa maisemissa. Vauhdikasta suunnistusta, yhteislähtö pojille ja yhteislähtö tytöille. Todella hieno tapahtuma, hieno seurata, tulkaa katsomaan. Ja sen jälkeen vielä kansallinen keskimatka, hieno maasto, nopeita, keski-eurooppalaistyyppistä suunnistusta, harju-suppamaastoa. Tervetuloa Tampereelle!